Mä oon aika hyvällä tuulella aina. Joskus mä oon vähän levoton, kuten huomaatte. Joskus vähän liiankin innostunut ja sitten joskus down. Onks mä tunneihminen? Moi, mä oon Bile. Ja tässä dokkarissa mä teen pieniä muutoksia mun elämään. Tällä kertaa se haaste on tunnehaaste, missä mun pitäisi tutustua mun tunteisiin ja tunnistaa ne. Mä jaan teille sellaisia tarinoita ja hetkiä mun elämästä, missä mä koen tosi voimakkaita tunteita. Tervetuloa tunnehaasteeseen. Mä hain mun unelmatyöpaikkaan ja tulee haastattelupäivä. Mä en saanut unta ja mulla on herätys laitettu kello 8. Mä en herää herätykseen, mä herään 20 minuuttia sen jälkeen, tajuakseni, hitto, mä oon myöhässä. Sitten alkaa paniikki. Mä menen bussipysäkille, bussi menee nenä edestä, hitto. No, otetaan seuraavaa. Mä hyppään seuraavaa, menee superhitaasti. Ei oo mihinkään kiiren näköjään bussikuskilla. Mä saavun sinne ja olosihteeri sanoi mulle, että hei, kaveri, sä oot puoli tuntia myöhässä, että mikäs tää homma on. Mä yritän keksiä siinä syitä, että jotain metros puhkes rengas tai jotain tollasta. No, mä ootan siinä puoli tuntia ja sitten tää itse haastattelija tulee ovesta sisään ja näyttää mulle kättä tälleen. Ojentaa siis kättä mulle. Moi. Mä oon silleen, no terve Bile tässä, moi. Hän pysäyttää siihen, että joo, tärkeintä tässä duunissa on, että on aina ajoissa ja pysyy aikataulussa. Näin, kun sä oot nyt myöhässä ja sulla ei ole kokemusta alasta, niin turha herätellä sulle turhia toiveita tämän työn suhteen, jotenka kiitos ja näkemiin. Ja sitten aulasihteeri näyttää mulle, joo, tuolla on ovi. No, mä lähden siitä mestasta ulos saman tien. Mä rupeen huutaa, mä rupeen kiroilee, mä haluan hakkaa ihan täysin johonkin seinään. Et miten helkkaris, mun unelmatyöpaikka siihen aikaan. Ja sit mä lähden mukaan tälleen, niin kun mä olisin joku junnu. Ja sit se, että mulle olisi annettu chanssi selittää. Koska tää oli just se duunipaikka, mihin mä halusin. Mä olin parikymppinen. Ja mä olin silleen, miten mä pääsin tästä yli? No, se oli tosi vaikeeta. Mun piti käsitellä se, että se oli oikeasti mun moka. Mutta sanotaan tälle, mä oon oppinut elää sen kanssa ja se vaatii sen, että sä vaan hyväksyt, että virheet tulee joskus ja ei se maailmaa kaada ja ehkä sun nurkan takana odottaa jotain, mitä sä et koskaan olisi kelannut, että sä olisit hyvä siinä. Mulle näytteleminen, luova ala. Ken olisi tietänyt silloin? Jos mä olisin mennyt sinne duuniin, ehkä mä olisin nyt toimistossa. Moi. Tunteita voi opetella tunnistamaan. Joidenkin tunteiden kohtaaminen voi tuntua haastavalta, kuten vaikka vihan, surun tai häpeän tunteen. Siksi saatamme yrittää työntää tunnetta pois. Jos tunnetta ei kohtaa, saattaa tämä ilmetä fyysisenä oireena tai hallitsemattomana käytöksenä. Kaikki tunteet ovat yhtä arvokkaita. Jo yhteen päivään mahtuu paljon erilaisia tunteita. Mun suurin ilon aihe, tällainen pikku 82 senttimetrinen puuroa ja lätäköitä ja suihkua rakastava, höpsönen, ihmeellinen, ihana kaveri Avian. Se on ilon aihe ja rakkauden aihe ja mä en oikein löydä sanoja, mikä niinku kuvailisi tätä mun fiilistä sitä kohtaan. Mutta sen mä voin sanoa, että se menee universumin läpi ja tulee takas. Mä nyt nykyään myöskin tiedän tai ymmärrän, mitä ilo puhtaudeltaan tarkoittaa, koska vauvat ja lapset, ne vaan on aluksi iloisia ja mun
mun pikkupoika, se tulee iloiseksi kaikesta. Se tulee iloiseksi vaan jonkun näkemisestä. Tai jos se syö banaania ja sen mielestä se on hyvä, se on iloinen. Ja sellaista se ilo on. Se ei vaadi paljon. Se vaan tulee luonnostaan ja nyt mä ymmärrän sen ja mä oon tosi iloinen siitä, että mulla on Avian ja mä oon iloinen, että se on iloinen. Mä tapasin Jahjan, kun mä olin 6-vuotias ja hän oli 7-vuotias. Mä olin ekalla ja hän oli tokalla luokalla. Se alkoi siten, että me oltiin riidoissa. Jostain ihmeen syystä. No, me löydettiin yhteinen sävel eli jalkapallo ja sitten meistä tuli ystäviä. Ja tää ystävyys on jatkunut, mitä nyt, monia vuosia, tähän päivään asti. Ja uskokaa pois, kun mä sanon, että minä ja Jahja ollaan käyty yhdessä kaikkea läpi. Ja sitten tuli aika, kun kaikki piti kasvaa. Jahja on mua vuoden vanhempi ja mä olin vielä mun lukion viimeisellä luokalla, kun Jahja lähti opiskelemaan ulkomaille. Siis se oli vaan itku. Mä tahalleen jätin mun lompakon niitten kotiin silloin, kun edellisen päivänä kun se lähti, että mä voisin nähdä vielä sen kerran ennen kuin se lähtee. Ja niin mä teinkin. Mä menin hakemaan mun lompakon ja mä niinku itkin jo siinä ovella. Että silleen niinku vitsi, siinä menee mun paras ystävä. Meni aikaa, kun me oikeesti oltiin koko ajan yhteydessä toisiimme ja niin poispäin, mutta nyt 5 vuoden jälkeen Jahjalla on opiskelut justiin siinä kohtaa, missä pitää keskittyä eniten ja sitten kun hän on täällä päin, niin hän on työharjoittelussa. Ja mä taas vietän perhe-elämää ja koitan pysyä skarppina duunia varten, niin ei oikein löydy yhteistä aikaa tai me hyvin harvoin hengataan, mutta aina kun me nähdään, niin se on tosi ihana ja kaunis hetki, koska mulla on aidosti tosi ikävästi. Mä ikävän Jahjaa tänään ja mä ajattelin kertoa sen teille. Toivottavasti Jahja, jos sä ikin näetkin tän, niin tiedät, että sä oot mulle aina rakas ja mulla on totta kai tosi paljon ikävä meitä ja meidän yhteisiä aikoja. Myönteisiä tunteita kannattaa vaalia ja ilmaista ne. Kerro toisille, kuinka iloinen, tyytyväinen ja ylpeä heistä olet. Mieti, mitä sinussa on hyvää ja mistä olet kiitollinen. Mä koitan aina sanoa mun läheisille ja mun perheelle, että mä rakastan niitä. Ne 3 maagista sanaa, mitkä saattaa tuntua kornilta ja vaikeat sanoa, mutta se on välttämätöntä. Ne pitää sanoa aina joskus. Ja mä myöskin osoitan rakkautta jalkapalloa kohtaan. Seuraavalla on mun suosikkijoukko, että mitä ikinä ne tekeekin ja mihin ikinä ne meneekin. Tällaisia tarinoita ja tällaisia tunteita kuuluu mun elämään. Se oli tunnehaaste. Oli kiva vähän purkaa. Ei kun vaan seuraava.